Tuossa on tosiaan ollaan Kyrel, kotimainen elektroniikan, täysin kotimainen perheomisteinen elektroniikan sopimusvalmistaja Kyröskoskella, missä on meidän ainut tuotantolaitos ja meidän yleensä ainut toimipaikka, tosiaan 40 kilometriä Tampereelta pohjoiseen. Ja tuossa on meidän tiimi, joka oli tässä nyt tässä tekoälykeississä mukana, eli toimitusjohtaja Mika Räty joutui tuossa äsken poistumaan paikalta toisiin menoihin. Minä, Mattila Juha-Pekka ja sitten tosiaan tuossa pöydän toisella puolella Mikkolan Marjut, joka on data-analyytikko täällä meillä. Ja meidän keissi oli yllätys. Tämä kuulostaa kovin tutulta. Aiheesta esitettiin jo kysymys ja tosiaan Lojerin kanssa aika lailla samoilla linjoilla tässä. Meillä oli aika lailla maailmaa syleilevä tämä meidän keissi alun perin. Tämä ensinnä pullistui vielä vähän lisää ja sitten se päätyi loppujen lopuksi, kiitos tämän kiihdyttämän, niin se päätyi nyt aika hyvin raiteilleen, että tiedetään mitä lähdetään tekemään. Meidän tämän haasteen tausta on toki tämmöinen ihan perinteinen, eli lopputuloksen me näemme hyvin, eli meillä kertyy varastoon ylimääräistä tavaraa, joka toisaalta ei sen välttämättä ylimääräistä ole, mutta sitoo valtavia määriä ylimääräistä pääomaa turhan pitkiksi ajoiksi. Eli se on joko väärään aikaan tai hiukan jotenkin väärään tarpeeseen hankittua se materiaali. Tähän tunnistettiin 2 tekijää, eli sisäiset virheet aiheuttaa jonkun verran huojuntaa tuohon. Ehkä meillä suurin haaste on se, että meidän materiaalihankinta elää hyvin pitkälti sen mukaan, mitä asiakkaat meille ennustaa, koska materiaalit on hyvin pitkillä toimitusajoilla, niin niitä täytyy ennusteiden pohjalta jo alkaa hankkia. Niin meidän lopullinen päämäärä on se, että me pystyttäisiin lähinnä tuohon toiseen tekijään, eli epäluotettaviin asiakasennusteisiin. Ne voi olla epätarkkoja tai jotkut asiakkaat ei pysty ennustamaan lainkaan, niin löydettäisiin niihin jonkinlainen ratkaisu. Meillä on valtava määrä dataa ja me tunnetaan se meidän data hyvin, että me tiedämme sen, että se vastaus piilee siellä datan sisällä, mutta meillä ei oikein tällä kohtaa ollut keinoja itsellä löytää sitä sieltä, että mitä me nyt tälle asialle tehtäisiin. Tämä nyt päädyttiin pilkkoon 2 vaiheeseen, eli ensin tietenkin katsotaan nämä meidän sisäiset varastoparametrit kuntoon, mahdolliset virheet siellä, sitä me ei toki vielä tiedetä, kuinka paljon siellä virheitä on, mutta tarkistetaan nekin ja saadaan niillä sitten ostoehdotusten tarkkuutta ja laatua parannettua. Ja sitten tosiaan, niin kuin tuossa tuli tuossa mainittuakin, että se lopullinen haave, mitä me pyrimme tällä koko ratkaisulla saavuttaa, on sitten että saadaan esimerkiksi asiakkaiden ennusteita korjattua tai edes analysoitua siihen malliin, että onko ne realistisia ja pystytään niitä pysäyttämään muodostumaan meille varaston arvoksi. Sitten siinä tapauksessa, että se ennuste ei ole realistinen tai se ei tule koskaan toteutumaankaan. Eli kovin tutun kuuloinen varmasti meidän alalla ja yleensä teollisuudessa tämä meidän haaste. Tällä hetkellä mennään siinä kohdassa, että nyt kun me tiedetään, on pystytty rajaamaan tämä, että mitä lähdetään tekemään, niin rajaillaan lähinnä sitä dataa, että mitä dataa me tuohon käytetään, mallinnetaan sitä hiukan uusiksi ja käydään läpi sitä, että mitä kaikkia elementtejä me halutaan siihen tällä kohtaa ottaa mukaan sitten, joka loppujen lopuksi päätyy sitten sinne tekoälyn koulutusmateriaaliksi niin sanotusti. Ja tosiaan se lopullinen ratkaisu oli sitten, että pystytään kehittämään tekoälymalli, joka hyödyntää meidän asiakkaiden antamia ennusteita, meille siitä syntynyttä historiadataa ja mitä mikin asia aiheuttaa
jotta päästäisiin sitten tulevaisuudessa ainakin lähes reaaliaikaisesti kiinni siihen, että kun alkaa tapahtua jotakin semmoista, joka saattaisi päätyä siihen, että meille jää materiaalia käsiin tai se, että se makaa varastossa liian kauan, niin tämmöisiin tapauksiin pystyttäisiin puuttumaan ennen kuin ne realisoituu. Ja tosiaan tuossa nyt tulikin sanottua, että ehkä tärkein anti koko kiihdyttämöstä on se, että me päädyttiin, nyt me löydettiin se ura, mitä myöten meidän kannattaa tässä jatkaa eteenpäin. Ja toki tietysti valtava määrä apua muutenkin, että mihin asioihin meidän tulisi keskittyä. Ja yleensä että meille oli aika lailla outoa koko meidän talolle, miten tekoälyä pitäisi lähestyä, niin nyt ei ainakaan pelätä sitä lähestyä, että tiedetään, että siitä on meille työkaluksi. Sitten tosiaan paljon näitä erilaisia menetelmiä, mitä käytiin läpi, mitä on jo vähän täällä sisäisesti harjoiteltu, ja myöskin näitä mainittuja työkaluja, mistä tuossa alussa oli puhetta, niin niitäkin täällä harjoiteltu. Ja toki tietysti asiantuntijoiden hyvä apu ja tuki tuossa matkan varrella. Tässä oikeastaan tämä meidän. Saa esittää kysymyksiä. Hyvä. Kiitoksia Kyreelle. Onko kysymyksiä? Jarmolla on. No Jarmo täällä taas aktiivisena. Miten te lähditte kouluttamaan sitä omaa henkilöstöä siihen tekoälykuvioon ja ymmärtämään, mitä se tekoäly mahdollistaa? Eli oliko siinä se teidän kaksikko tai kolmikko alussa vai otitteko te toiminnoista mukaan siihen henkilöstöön? Me ei olla itse asiassa tuolla vielä, että me lähdettäisiin tätä julistamaan ihan koko organisaatiolle. Meillä on ollut tässä nyt mukana käytännössä IT- ja ERP-asiantuntijoita, joilleka osittain ainakin AI on jo ihan tuttua. Että tuo oli vähän ennenaikainen kysymys. Vastaisin sulle jollain tosi hyvällä ratkaisulla, jos tietäisin sen. Joo, haaste meilläkin tulee sillä kohtaa, kun tätä ruvetaan tästä jalkauttaa niin koko organisaatio. Joo. Mä vähän täällä hymyilen sillä, että kun minä olen tässä nyt muutaman viikon ollut Kytölä Instrumentsissa ja esittänyt, että meillä on ihan liian suuret varastoarvot, niin sekä tuotanto että myynti sanoo, ei niitä saa laskea, toimitusajat lähtee kasvamaan ja toimitusvarmuus laskee ja niin edelleen. Että se niin kuin vastarinta tuli heti ja se pitäisi jollakin tavalla niin kuin positiivisesti kääntää tämä, niin kuin, että tekoälyä ei pelätä, vaan nähdä se niin kuin mahdollisuutena eikä uhkana. Otat Jarmo nämä vastarannan kiisket nyt mukaan ja tuutte seuraavaan kiihdyttämöön. Juuri niin. Kiitos Antti hyvästä vinkistä, näin täytyy tehdä. Joo, Tuomo Lehtonen datadesignilta, jos voin kommentoida tuohon varastoarvojen optimointiin, niin yleensä kun tuommoista isompaa projektia lähdetään tekemään, niin siinä alussa saattaa varastoarvot pienentyä, mutta niin itse asiassa kaikissa isommissa hankkeissa niin varastoarvot paranee ja sitten tuotteiden saatavuus myös paranee, että kyllä noiden niin kuin optimoinnin kannalta niin saa aika hyviä tuloksia. Hyvä, kiitos Tuomo kommentista ja Aholan Erkillä on käsi pystyssä. Ole hyvä. Kiitos. Kysymys itse asiassa ihan kaikille, ketkä esittelitte keisejänne tässä näin. Mun mielestä ensinnäkin kommenttina oli kiva, että on lähdetty hakemaan jotakin, mistä oikeasti löytyisi jollakin aikajänteellä liiketaloudellista hyötyä, eikä mitään vaan noin niin kuin näpertelyä, vaan on ollut idea, millä parannetaan, mutta miten tämmöistä kiihdyttämötoimintaa pitäisi sitten niin kuin viedä eteenpäin? Mikä tästä olisi tehnyt vielä paremman niin kuin teidän vinkkelistä? Ainakin omasta mielestäni, että tämä oli aika niin kuin
tiukka rypäys tietyllä tavalla, että sillä aika kalenteriajassa niin kuin periaatteessa lyhyehkö, jotta saisi niin kuin ihan kunnolla lopputuloksia. Mutta jos ajattelee sellaisena, että sillä laitetaan ne ensiaskeleet, niin sitten taas niin kuin siihen se on niin kuin hyvinkin sopiva kalenteriajassa. Että sanotaan, että ehkä semmoinen, mikä tuolla oli mainittukin, että oltaisiin haluttu ehkä niin kuin kotiläksyjä johtuen siitä, että ihminen on valitettavasti laiska ja sitten jos ei ole pakko tehdä jotain, niin sitä ei tule tehtyä. Ja tietyllä tavalla paljon enemmän tästä vielä olisi saanut irti sillä, että olisi niin kuin ikään kuin, kun annettiin niitä työkaluja ja muita, niin ottanut niitä heti käyttöön jo siellä omassa organisaatiossa, vähän koestanut niin kuin sitä hommaa ja alkanut niin kuin elää ikään kuin niiden työkalujen mukaan jo heti aluksi. Että se on niin kuin semmoinen, minkä niin kuin sanoisin suurena vinkkinä, että sitä kannattaa oikeasti niin kuin heti ikään kuin aloittaa sillä mielellä, että nyt mä rupean tähän oikein kunnolla. Ja sitten tuossa ehkä, en mä tiedä missä sanottiinko tuosta missään vaiheessa, mutta just että ikään kuin mikä tähden varmaan aika monella meistä niin oli tuollainen ikään kuin koneoppimistyyppinen lähestyminen, eikä sitten generatiivista AI:ta käytetty, niin mä epäilen, että meillä oli ehkä ainakin se, että ikään kuin se koettiin helpommaksi lähestyttäväksi tässä asiassa, eikä kun kalenteriaika on lyhyt, niin tietyllä tavalla siinä saadaan jo jotakin ehkä aikaiseksi sellaista selkeämpää. Että sitten taas toi Gen AI-puoli, niin just se, että se voi olla niin kuin henkilökohtainen avustaja tai sitten sillä saa ehkä automatisaatioratkaisuja johonkin hyvin, mutta se on niin kuin, vaatii enemmän mielikuvitusta, että siitä saa sitten niin kuin spesiaalijuttuja tehtyä. Kiitos. Yhtä tietenkin, mitä niin kuin voitte miettiä niin kuin teidänkin keisissä, että Gen AI itse aika hyvä tulkitsee noita tuloksia, niitä teidän käppyröitä. Ja se on niin kuin vaikeasti vaikka liiketoiminnan tulkittavissa jostain syystä, niin sillä voi jotain insightteja saada sitä datasta aika kivastikin. Joo, olin sanomassa tuossa koneoppimisen kannatuspuheenvuoron, koska siihen meillä Suomessa on aika hyvä pohja, niin kuin monellakin tapaa, että nyt sitten niin kuin julkisessa keskustelussa niin keskustelu pyörii hyvin paljon Gen AI:n ympärillä. Siitä on tullut populaari ilmiö hyvällä syyllä, mutta niin mun mielestä on niin kuin ihan kiva nähdä, että me emme myöskään tätä koneoppimista unohda, koska siinä niin kuin monessa kohtaa se saattaa tukea niitä vahvuuksia, mitä meillä on jo. Hyvä. Haluaako joku muu osallistuja vastata Erkin kysymykseen tai kommentoida vielä? Ehkä se voit Antti tehdä Machine Learning Academia vähän mainostaa, että tavallaan tässä mennään niin kuin ratkaisukuvaukseen, ehkä vähän pokkaillaan, mutta sitten on niin kuin vaihtoehto, jos haluaa viedä niin kuin, tai niin kuin tarvitsisi apua siihen itse ratkaisun rakentamiseen. Joo, meillä tosiaan löytyy tämmöinen sisarakatemia tälle kiihdyttämälle, joka on nimeltään Machine Learning Academy, ja siinä ollaan nimenomaan täällä koneoppimisen maailmassa, ja siitäkin nyt näillä näkymin ensi vuonna rakennetaan seuraava toteutus. Siitä myöhemmin sitten lisää.